Lukulasit pitää ostaa. Tossahan niitä on. Reading class. Thank you.
katsotaan tota, näkeekö näillä mitään. Vittu, tossa on kuulu. Suuntaa itään. Sitten tuonne... Käännytään tuonne oikein. Pääsee piksiin. Huhhuh, tässä on paskajoki. Ottaa pumpusta. On niin saatanan kuu. Ai. Näkyykö liskoja?
Tuohon hotelliin oltaisiin haluttu mennä, mutta tämä on helvetin kautta. Siellä kanessa on
lewat sini ya, cobain. Se preocupa.